Alaraajan peittely. Tarvitset peruspeittelyliinapaketin, U-liinan ja steriilin elastisen sidoksen. Ota lähestymisliina, jossa on jalkojen kuva. Poista suojapaperi. Anna liinan avautua osittain, mutta älä pudota sitä maahan. Peittelyn aikana tulee tietää, mistä potilaan iho on desinfektoitu. Liinan alle on jäätävä 5-10 cm marginaali desinfektoitua aluetta. Suojaa liinalla omat steriilit sormesi ja steriilitakki ennen kuin siirryt asettelemaan liinaa potilaaseen. Lähestymisliina viedään leikattavan jalan alle jalkopäästä. Asettele liimareuna potilaan reiteen. Varmista, ettet kontaminoi itseäsi jalkatelineeseen. Ota U-liina ja vie se jalan alle. Pudota lähempi reuna alas. Pudota kauimmainen reuna alas. Ota U-reuna näkyviin ja poista suojapaperia laskokseen asti. Aseta liimareuna potilaan reiteen. Avaa liinasta lähemmän reunan laskokset ja pidä toisella kädellä liinaa venyttyneenä. Poista suojapaperi. Asettele liimareunaa potilaan reittä pitkin ja pudota loppuliina potilaan yli. Siirry potilaan toiselle puolelle. Avaa liinasta reunan laskokset ja pidä toisella kädellä liinaa venytettynä. Poista suojapaperi. Asettele liimareunaa potilaan reittä pitkin ja pudota loppuliina potilaan yli. Suojaa käsineesi liinan laskoksen alle ja vie liinaa potilaan varpaiden yli. Seuraavaksi peittele potilaan jalkaterä. Ota sivuliinasta suojapaperi pois ja vie liina ei-leikattavan jalan puolelta pohkeen alle. Varo, ettet kontaminoi liinaa jalkatelineeseen. Laske liina liimareuna ylöspäin leikkaustasolle. Avustaja pitää kantapäästä kiinni
steriilein käsinein. Ota nilkkatarra irti ja laskekaa jalka liinan päälle. Paketoi jalka liinan sisään. Kieritä elastinen sidos jalan ympärille kevyesti. Jalkaa liikutellaan leikkauksen aikana, joten on tärkeää, että jalkaterä on hyvin paketoitu. Leikkaa steriiliteippi 2 osaan. Liimaa teippiä pohkeen ympärille ja varpaisiin. Ota viimeinen liina, jossa on pään kuva. Poista liimapinnan suojateipeistä alempi suojapaperi. Aseta käsi taitoksen sisään. Aseta liina reiden päälle. Poista suojapaperi ja anna lähemmän reunan pudota alas. Paina liimareuna hyvin kiinni myös toiseen liinaan. Poista viimeinen suojapaperi ja anna kauimmaisen reunan pudota alas. Suojaa käsineesi liinan laskoksen alle ja lähde viemään loppuosa liinasta anestesiakaaren yli. Anestesiahoitaja ottaa liinan vastaan ja kiinnittää sen. Älä anna liikaa liinaa anestesiakaaren yli. Sitä ei voi vetää takaisinpäin epästeriililtä alueelta. Potilas on nyt valmis leikkausta varten. Kerrataan asiat vielä. Tiedä desinfektoitu alue ja jätä marginaalit. Aseta lähestymisliina leikattavan jalan alle. Kiinnitä U-liina reiteen. Suojaa jalkaterä. Laske jalka sivuliinan päälle. Paketoi jalka sivuliinalla. Laita elastinen sidos ja kiinnitä teippi. Kiinnitä pääpuolen liina reiden päälle.